Lakeja ja riitasointi. Kartta ja sekstantti. Täältä tullaan. Pieni hetki. Tässä teidän armonne, olkaa hyvä. Ryhmy ja rölli. Tarkastakaa vielä ranta. Mennään. Ranta. El carta. Rölli. Ennen uneni näyttää nyt toteutuvan. Täältä Vinksi ja idästä tulee vaan. Me olemme kuin... No tässä. Siinä. Ei meitä pelota. Me olemme röllejä. Tuo oli hyvin sanottu. Niin, mehän olemme hirmuisia röllejä. Aivan. Ja nyt liikkeelle. Rohkeasti kohti uutta maata. Hei, odottakaa. Tuli todella hyvin sanottu. Kohti uutta maata. Ja minä kiitän siitä. Kiitos. Kotia nyt etsimme, röllejä omme. Viisainta päästä on suosiomme. Sinne, missä tallustamme sumuun, ja vihollisen korvat halkee röllirommukomoon. Lakeja! Joku kuorsa! Joku kuorsa takana! Kuka? No kuka siellä toppina? Ei ole totta! Röllihän rölli! Mikä peikko se tällainen on? Vetä! Ylös! Vetä kiinni! Jää! Kunkan laulua! Ja laitas meininki! Onpa täällä vehre. Vihre. Ja vieläpä pahempaa, tässä on kauniipa hirveä. Hyvää päivää, good morning. Onpa teillä kaunis tukka. Katsokaapa lapset, se on kiltti. Antakaa minulle näkötorveni. Tässä okulaarinen tartujohtaja. Olemmekohan me peräti Afrikassa? Nöykkä. Tätä hetkeä olen odottanut. Vihdoinkin voin sanoa, että matka ei ollut turhaa. Siellä on metsä ja metsässä kylä. Aivan kuten minulle unessa näytin. Minkälainen kylä? Näkyykö esimerkiksi liikettä? Ei siellä ketään ole. Liikkeelle! Näkemiin! Kyllä kumminkaan. Aivan, Ja kuulet, eikö niin mene? Ole tähden. Hattu päähän.
tuolta. Mitä nyt on tapahtunut? Täällä on tulossa hirviöitä. Ne olivat aivan kamalan näköisiä. Rauhoitutaanpas nyt. Eihän hirviöitä ole olemassakaan. Ellei... Katsokaa nyt, sieltä ne tulevat. Mitä me nyt teemme? Nyt on paras paeta. Peräytykää! Peräytykää! Anteeksi, olipas liukasta. Varokaa lapset, ei saa astua toisen hännälle. Jotain outoa tässä hiljaisessa kylässä ja sen nelijalkaisissa asukkaissa kyllä on. Outoa? Miten niin outoa? Eihän tässä ole mitään outoa. Tämä on juuri sitä, mitä arvoisalle johtajallemme oli unessa näytetty sekipöhkö. Jotain outoa tässä on. Keskiyö Röllikylässä. Rölli! Mihin sinä hyväkäs taas oikein kuvittelet meneväsi? Jähnätkää. Te vain kylki kyljessä karvanaamat. Minä haluan köllötellä omassa raudassa. Juu, justiinsa juu, tuo on kuultu. Käännä nyt vain kelkkasi ja etsi itsellesi katto pääsipäille niin kuin muutkin ja lopeta tuollainen ihme sooloilu. Mokomaki hippi, luulet olevasi jonkinlainen erikoisuus vai? Hei! Tulekaa tänne! Tänne löytyy peräti sauna! Sauna? Ajatelkaa! Tämä on hirveä tukala ja... Joku sauna! Kuuma! Kirveleekö silmiä? Kiva! Aivan mahtavaa! Aivan! Kurapelli, hottopuuro. Koti. Tuosta tulee minun kotiini. Arvon rehuja. Oli kiva. Mitä se tuolla tekee? Annetaan sen olla. Tämähän on sinun kotisi. Mennä pois.
onkin mokoma penkula. Etkö jo tokellut siinä? Onkin mokoma räkkin. Kaikenlaisia sitä onkin maailmassa. Hyvää huomenta. Etkö jo tokellut pietavan penkula? Erittäin tarpeellinen kapine, mutta joskus vähän hankala. Onko kiva? On kiva ja paljon enemmän. Täällähän on kaikkea. Tämä kylä on kuin luotu meille. Eikö olekin kaunis? Sinulla on Kaunista on suorastaan kauheaa. hirmuista päivää teidän kauheuden. Hyvin sillä näkyy sillä okulaariputkella. Hyvin näkyy. Ja selvästi. Rölli, tule nyt! Pitää mennä töihin. Hyvä neuvonantajani. Minusta tuntuu, että minä olen saanut tehtäväni päätökseen. Niin. Aivan. Tehän toitte meidät tähän uuteen kylään. Ja tehän olette itse tietenkin väsynyt Mooses. Ja minä ymmärrän kyllä, että... Tuo kyllä sattui. Mikä noita kahta aina kulettelee? Häh? Minä olen seurannut Relliheimon elämää kauemmin kuin kukaan teistä. Ja nyt minä aion lähteä pois teidän luotanne. Minun aikani on nyt tullut. Aiotteko te siis todellakin ikään kuin potkaista tyhjää? Minä aion lähteä nyt lepäämään. Tämä valtikka on ollut aikojen alusta heimomme johtajalla. Nyt teidän täytyy valita uusi johtaja. Uusi kylänvanin. Mutta valitkaa viisaasti. Minun pitää nyt mennä. Mutta kuinka meidän sitten käy, jos jäämme yksin?
kautta likaisten varpaitteni. Mitä minun rähmäsilmäni näkevät? Mikäs turjake sitä sinä olet? Oletko sinä pistänyt poskesi meidän kylän vanhimpamme? Älä kuule yhtään. Siinä heiluttele helttaasi sen kinkkenoo kaulan silmän viikuttaja. Kaikenlaisia sitä onkin maailmassa. Kyllä vanhimman toivetta noudattaen me järjestämme nyt demokraattiset ja oikeudenmukaiset vaalit, joilla valitsemme keskuudestamme uuden johtajan. Ehdokkaiksi näissä vaaleissa on ilmoittautunut 2 ehdokasta. Aplodit! Esittelen kunnioitetun ja yhtäkkiä ja yllättäen keskuudestamme poistuneen kyllä vanhimpamme korkea-arvoisen neuvonantajan Lakejo. Hetkinen! Mitä? Miksi minusta ei ole mitään mainita? Yllättäen! Onkin ilmoittautunut tuohon korkea-arvoisen kyllä vanhimman toimeen iso. Irti! Haisepä! Aivan! Tällä kertaa näihin vaaleihin on ilmoittautunut vain 1 ehdokas, nimittäin Iso. Väärin! Luonnollisesti myös minä olen asettunut ehdokaksi ja minä aion yhä edelleenkin olla ehdokas. No et No, aivan varmasti. Ihan varmasti. Et ole. Kyllä aion. Kyllä sattui. No, Ryhmy, kukas on uusi johtajamme? Iso tietenkin. Aivan. Hyvä on. 1-0. No, Työmyyrä. Iso. Aivan. Iso. Tohtori. Iso. Karju. Iso. Aivan. Naama. Iso. Aivan. No, kauppias. Iso. Ei, nyt tämä ei mene enää ollenkaan oikein. Tällä tapahtuu jotakin väärinkäytöksiä. Entäpä sinä, Siipiveikko? Mitäs mieltä sinä olet? Niin, minun mielestä sinä Riitasointu olisit hyvä vaihtoehto. Laita ylös. Mutta luonnollisesti minä kannatan Isoa. Hei, huomio, röllit! Ettekö te tajua, teitä äänestäjiä, teitä provosoidaan, teitä manipuloidaan, teidän käyttäytymistänne ohjaillaan! Ettekö te tajua, te tolvanat, pässinpäät, rumat, turjakkeet! Valitkaa, kenet haluatte, siinäpähän saatte mitä pyydätte! Ja sinä, aivoton moukka, paksukalloinen, mulkosilmäinen norppa, karvanaamainen tyrönnihirviö! Etkö sinä tajua, että tuo rotta käyttää sinua vain hyväkseen sekin mölli? Tuossa kyllä nyt riittää. Tuollaista ei tarvitse kuunnella. Ai. Kamala sentään! Voi hyvänen aika! Missä sinä olet piileskellyt? Minä olen etsinyt sinua joka paikasta. Vai etsinyt vai? Kuule, minä olen kokenut ihmeen. Röllien kylän vanhus muuttui lintuolennoksi. Hupsis vain ja katosi. Toisen kerran hupsis ja olikin oikea lintu. Itse olet lintu, oikea harakka. Jätit sitten äänestämättä minua senkin raakkuva karvakorva harvahammas. On siinä minulla ystävä. No, mutta minähän olen sinun ystäväsi. Paha.
Hieno hattu sinulla. Ai, onko se oikea turpaani? Turpaani. Justiin se juu. Rallit! Te mulkosilmät orjakkeet! Nyt hieman raikkaasti ja reilusti kunnioitusta uudelle päällikölle! Koita nyt käyttäytyä arvosi mukaisesti senkin, norsu. Ja niin. Hyvä teidän ihana suuri armonne. Tämä vähine vain korostaa asemaasi. Katso, näin. Hivenen arvokkuutta saako pyytää. Rallit! Uusi johtajamme pitää nyt puheen. Puhu nyt jotakin kiiskiikaan kurkussasi vai mitä? Sama kuin kutuakaan kurkussa se on nielaise. Puhu nyt jotakin. Kuulitko? Minä tiedän, että tuo ei tunnu enää kyllä ollenkaan kivalle. Ihan turhan ilkeä. Niin on. Ihan kohta kärsivällisyyttä hännettiin. Tarkkaa sekin pöhköpaka. Anna mennä nyt, iso kaveri. Ja tuolla ne tuppis. No puhu. Niin kuin suuri petäjä, yksin on yksinänsä. Rölli riutuu, sammaloituu, onttona sydämestänsä. Ei siinä oo pienillä virnuiltavaa, isompi peikko kuin maulaa. Tosissaan nahkaansa varoa saa, se joka uskaltaa nauraa. Kuka uskaltaa? Sillä kaipuussa peikko on vaarallinen, kun sen sisällä höyryää, niin tunkea kaiken sen rakkauden, joka sydämessä möyryää. Sillä kaipuussa peikko on vaarallinen, kun sen sisällä höyryää, niin tunkea kaiken sen rakkauden, joka sydämessä möyryää. Sillä kaipuussa peikko on vaarallinen, kun sen sisällä höyryää, niin Ei voi tunkea kaiken sen rakkauden, joka Sylvinen seis! Jollatus seis! Katsokaa! Tuolla! Ne on vihreitä! Mitä siipareita te olette? Anteeksi, että häiritsemme arvon muukalaiset. Haluamme vain osoittaa vieraanvaraisuuttamme näillä vaatimattomilla lahjoilla. Hiippareita! Emme me sanon. mitään hiippareita ole. Mitä? Emme me mitään hiippareita ole. Mitä? Me olemme aivan tavallisia menninkeisiä. Tämän kylän asukkaita. Me toivotamme teidät tervetulleeksi metsäämme ja kyläämme. Olemme tarkkailleet teitä etäämältä ja tulleet siihen johtopäätökseen, että voisimme elää ystävinä. Ihan umpeen hiippalaki. Me olemme röllejä. Ja tämä kylä on nyt meidän. Ei tänne mahdu. Häipekää. Menkää pois. Menkää pois. Tuo ei ole reilua. Mitä? Rallit. Nyt ajakaa nuo lällötykset pois meidän kylästämme. Huutakaa ja karjukaa ja riemetelkää niitä nyt heti. Muriskaa ja uhatkaa ja hei sinä paksupaikka. Näytä niille. Urostele oikein kunnolla. Ja sinä heholi. Kyllä me ymmärrämme. Emme halua riitaa, me menemme. Hyvästi sitten, hirmuiset röllit. Ihme hiippareita.
höpeily. Metsässä asuu menninkäisiä. Löydämme uuden kodin, joka onkin jonkun toisen koti. Vai. Kylän vanhin muuttaa pois ja muuttuu talkkunaksi. Riitasointu saa turbaanin ja isosta tulee uusi johtaja. Hop! Ylös! Hop! Milli! Pysähdy! Minne sinä olet menossa? Minä aion mennä metsään tapaamaan röllejä. Kuuntele nyt. Sinä olet rohkea ja haluat uskoa aina hyvään. Mutta nämä olennot ovat erilaisia. Mutta miksi röllit tahtoisivat meille mitään pahaa? Emmehän mekään ole tehneet mitään pahaa niille. Röllit ajoivat meidät pois omasta kylästämme. Metsässä riittää tilaa meille kaikille. Minä aion puhua niille järkeä. Milli Menninkäinen. Kiitos. Mene. Luulevatkohan röllit, että minä oikeasti pelästyisin tällaista? Etkö jo tokeinen vietävä venkula? Vietävä rakkinen, etkö jo tokeinen siinä? Kukkuluuru! Nyt jää kiinni sekin vierys. Ja. Kaisikassa sohisee. Mikä tää? Iso kaveri. Anna nyt vaan se armain. Koppi, kuka tää? Mikä siellä on? Ottakaa se kiinni! Tuotkaa! Liha liikkuu! Näytät pois! Näytät pois! Tuotkaa! Ottakaa se kiinni! Se haiseva menninkäinen! Nyt jää kiinni!
Voiko mä uskaltaa häiritä minua ankarassa ajatustyössäni? Mitäs? Hei, Mutta kuono takkutukka se siinä. voisinko minä saada hieman vettä? No, mikä ettei, näytät ihan kelpo turjakkeelta. Ryhtäpä tuosta. Ei kun minä tarkoitin, että minä haluaisin peseytyä. Sitä murjotaan rajuunpuoleisia vitsejä. Oi ähmänä. Eivät röllit peseydy. Sinähän olet sievä. Onko syntymävika vai sattuiko joku muu onnettomuus? Mitäs otuksia sitä muuten ollaan? Minä olen Milli. Milli Menninkäinen. Etkö sinä muista minua? Minä ainakin muistan sinut oikein hyvin. Minä ajattelin, että ehkäpä me voisimme olla ystäviä. Etkö sinä tajua, että me karmeat röllit emme missään tapauksessa voi seurustella kilttien olentojen kanssa? Nyt häivät äkkiä ulos täältä, ettei kukaan tiedä, että olet ollut täällä. Minusta sinä olet kiltti. Kiltti? Miten sinä voit olla noin pönttä? Mene nyt ulos siitä. Minä en ole nähnyt mitään, olen ollut koko ajan täydessä unessa. Kuinka sinä pystyt nukkumaan keskellä päivää? Minä olen aina ollut hyvää sängyssä. Mene nyt jo siitä. Sinähän olet vilustunut. Minäpä keitän sinulle hieman jäkäläteetä, niin... Et kyllä varmasti keittele mitään ällöjä litkuja. Ulos nyt vaan siitä. No, entäpä sisiliskon häntä lientä? Osaatko sinä tehdä sisiliskon häntä lientä? Otahan siitä lötjäkkeitä. Se on karmee, kurmee, limaisia ja löllyviä. Kuule. No. Tämä koti on minun kotini. Minun oma... Oma koti, kullankalli. No, eikö ruoka maistu? Miksi te rällit ja me menninkäiset emme voisi elää sovussa ystävinä? Sellaista se on elämä. Mitä? Menninkäisillä on ihan erilaiset tavat kuin rölleillä. Te varmaan tanssitte ja halailette toisiaan. Kuinka niin? No, katsopas. Näin se menee. Liejua. Haisee menninkäiselle. Veljet, tuonne! On kiva. Tip tap, tipe tipe tip tap, tontuu kotiin varpaillaan varmaan. Minusta sinä olet oikein mukava. Vai mukava. Mukava. Mitäs sinne nyt toljotat? Tee nyt jotain siinä! Älä hemessä kommentti! Autot tippuu! Pelästä tanksilaatikko ja ruuan kellot! Tankki! Ja älyllä pois tieltä!
niin minä höyhenän sinut. Kylläpäs heilutti. Hyvin heilutti. Tartuppas kiinni. Älä! Älä heiluta! Älä heiluta, sä teki tuikki! Noin! Älä heiluta! Noin! Kello paksu poika. Tuli ruotokurkku. Aivan ihan poikki. Teikäläisten takia joutuu aina hankaluuksiin. Ei pitäisi seurustella menninkäisten kanssa, housut siinä vaan hajoaa. Olepa hyvä. Olen pahoillani, kun minä kerran aiheutan sinulle hankaluuksia, Röyli. Mitä sinä sihtailet siellä? Minä tunnen nyt jotakin. Kyllä sitä kuule meikäläinenkin tuntee vaikka ketä. Kyllä sitä nyt ollaan niin muissa maailmoissa. Hyvä ettei puuhun törmää. Senkin mokooma. Milli, ei mennä sinne. Lähdetään pois täältä. Pelottaako sinua? Kuule, minä olen nähnyt, että tänne tullaan tuppisuuna istua möllöttämään. Se ei kuule ole ihan normaalia. Röllien kylän vanhin itse tuossa Ritilällä istua jökötti niin kuin joku suppilovahvero. Tänne on aina tultu lepäämään. Se ei ole kuule ihan normaalia, että sillä lailla lepäillään. Ja sitten yhtäkkiä ollaankin joku lintu. Kuuntele nyt. Jäpä. Hökötys se tämä on. Tämä on eräänlainen vaaka. Vai vaaka. On siinä saanut mutteria kiertää ja vasaraa heittää. Mitä sinä oikein olet? Minä olen vaikkapa vaakamestari. Päivää. Päivää vaan teillekin. Viihtyisä asunto. Varmasti kallis. Ja täällä vaala oikein punnitaan. Pidätkö sinä linnuista? Tulepas minä näytän. Oi, miten suloisia. Ne pitävät sinusta. Pidätkö sinäkin linnuista? Enpä oikein tiedä. Nehän voivat muuttua vaikka miksi. Tai sitä voi itse muuttua tuollaiseksi. Villi, tässä on jotain mäkää. Menee kohta epänormaaliksi koko homma. Tuossa kenokaulassa on jotain tuttua. Minä kyllä lähden, jos sinä et. Lähdetään.
lopullisesti rikki. Vettä. No niin. Ei vai olla totta. Rälli, herätys! Rauha, veljet, rauha. Petturi, missä se mennikäinen on? Mikä menninkäinen? Nyt jäit kiinni. No, mitä ei saa? Tiedätkö mitä? Nyt lätty lätisee senkin lusmu. Oji, oji. Ottakaa se kiinni. Ja. Pitäisiköhän tässä lähteä omalle tumalle? Onhan tässä mentykin jo tämän päivän osalle. Hyvin sanottu. Tämä asia ei kuulu minulle millään lailla. Siitä sait pösiiröjä, siitä. Mikä ihme se minua valvottaa? Taitaa olla täysi kuu tulossa. No niin, veljet. Nyt me sinkoamme tuonne muukalaisen takaisin menninkäisen leiriin, mutta sen ennen minun pitää tehdä hieman laskelmia. Eli massan suhde lähtönopeuteen, vai oliko toisinpäin vai mitä? Hei! Sinä inhotus siellä! Kuinka paljon sinä nyt oikeasti painat? Täh? Etkö sinä tiedä, ettei tyttöjen painoa saat kysellä? Mitä? Saat arvata. Hyvä on. No, testataan sitten ensin ja jos se menee pieleen, niin testataan uudestaan ryhmy. Oletko sinä valmis? Totta on toki. Tässä minä olen. Aina valmiina. No niin, hyvä. Sitten lähtee. Valmiina. Hep! Oi. Jäi hieman lyhyeksi. Pitää ilmeisesti lisätä hieman momenttia ja muuttaa suuntimaa enemmän tuonne vasemmalle. Ja kyllä silloin menninkäinen lentää. Now. Aivan, aiku kiva. Mangiare. Now. Röllit, pistäkää pata porisemaan, johtajallemme on nälkä. Joka toisen asioihin sekaantuu, se itse siihen lankeaa. Voi kurjuuksien kurjuus. Huonosti tässä käy. Tiedän kaikki
ennen isoa törmännyt. Rölli Suuri. Valtikkanne, olette uusi johtajamme. Nöyryn palvelijanne. Aivan. Ja. Minä olinkin jo odottanut sinua. Anteeksi, että minä häiritsen. Nyt minusta tuntuu siltä, ettei asiat täällä metsässä ole aivan tolallaan. Siksipä minä päätin tulla pyytämään apua. Katso vaakaa. Se osoittaa hyvän ja pahan. Kuljetan sitä aina mukana. Asutko sinä oikeasti tässä mökissä? Tai siis täällä metsässä? Se oli vain ohikulkumatka. Ja huolestunut metsänväestä. Sen takia minä jäin. Mitäs nämä linnut sitten ovat? Ne ovat minun ystäviäni. Ne kertovat, mitä metsässä tapahtuu. Haluaisitko sinä auttaa minua? Me voisimme toimia yhdessä niin, että saisimme vaan tasapainoon. Jos paha voittaa maailmassa, pimeys laskeutuu metsään. Ikuinen pimeys. Mutta mitä minä voisin tehdä? Sinä voisit puhua ystäväsi kanssa. Sinä voisit vaikuttaa häneen sillä tavalla, että hän rauhoittuisi kuuntelemaan. Ja alkaisi toimia sillä tavalla, että metsän väki elää rauhassa. Mene. Kaikki pöytä. No, mitäs? Tämä nyt vaikuttaa teidän röynäisyytenne. Onks kiva? Hyvältä vaikuttaa, kivaa on. Minähän voisinkin toimia teidän neuvonantajananne, kun te kerran olette tuossa korkeassa asemassa, niin te varmastikin tarvitsette hyviä neuvoja luotettavalta taholta. Hyvät neuvot ovat kalliita, enkä minä halua turhaan tuhulailla. Saattaa olla, että minä ylennän sinut neuvonantajakseni. Ai, kiitos. Voi pyhä Sylvi! Sanoppa se. No jo on aikoihin eletty. Sitähän minäkin. Mitä sanot? Onko hieno keppi? Onko? Mistä sinä Kuikka Koponen tämän olet saanut? Hiukan kunnioitusta pyydän. Menenkin tästä hieman huoneistooni huilailemaan. Näkemiin alamaiset. Ja alamainen. Nyt minun on kyllä siis aivan pakko kysyä teiltä, neropatit. Mitä ihme pilliä tämä oikein on? Onko tämä jotain? Puhallapas sinä vaan siihen pilliisi senkin torvi. Ei kasvoihin! Sekin raivohullu. Mikä Daiju? Sinäkö, moko, mä häiritset untani keskellä päivää? Kiitos sinulle, Rölli. Älähän syödään elävältä. Sinä olet tosi rohkea. Ilman sinua minä olisin ollut todella pahassa pulassa. Ja, mitäpä tuota pienistä? Eiväthän pienetkään meistä. Ehkäpä sinäkin voisit kutsua minua tästä alkaen Rölli Suureksi. Mutta et sinä ole yhtään sen suurempi kuin ennenkään. Niin
Katsos, kun sinä et taida vielä tietääkään, että minusta on tehty röllien johtaja. Olen oikea suurviisari. Olen isän röllin voittaja. Tanssin kuin perhonen ja pistän kuin puutiainen. Olet sinä aika etevä. Onneksi olkoon, Rölli. Rölli suuri. No, mihinkä sinä aiot ryhtyä nyt ensimmäiseksi? Jospa nyt ensimmäiseksi ottaisi pienet nokkaunet. Rölli, nythän sinulla on mahdollisuus järjestää metsän asioita paremmalle tolalle. Menninkäiset eivät voi oikein hyvin leirissä. Mun ei ranta ole meidän oikea kotimme. Jospa me voisimme muuttaa takaisin tänne metsään. Kyllä se riittää tilaa meille kaikille. Vaikea. Tulee pää kipeäksi. Nyt sinulla on mahdollisuus ottaa vastuuta asioista ensimmäistä kertaa. Ei minusta nyt vielä voi sellaista ymmärrystä vaatia. Olen ihan liian nuori. Alta 400. Sitä paitsi, mitä ne menninkäisten murheet minulle kuuluu. Näkee. Voi jollain joskus päivä poistaa läpi korvien. Voi torvi käydä johtajana toisten torvien. Sivistystä rölleille on paha opettaa. Siksi viisainta ois varmaan lopettaa. Ei kukaan täällä tarkoitusta tiedä kafelin. Ei varmaan jalka yksikään käy sisään taffeliin. Jos et sinä vihdoinkin lopeta tuota sen päivästä kiljumista, niin minähän rahasin tulle lampeen ja syötä silakoille. Tai vieläpä pahempaa noille pirahanoille. Tai vieläpä pahempaa syötä sinulle vanhat sukkani, johonka sitten pukeudut yöllä pimeässä. Niin, onko kiva? Lopeta! Kyllä valta on mukavaa. Hellikä, ystävä hyvä. Laske alas, kurjat. No mutta hyvää päivää, ystäväni. Kuinka voitte tänään? Minä en ole ystävä. Minun ei enää tarvitse. Minä valitsen itse omat ystäväni. Kuka minä taas olinkaan? No mutta tehän olette rölli suuri. Teidän arvonne. Lopeta nyt se kiljuminen, riitasointu. Minulla on sinulle asiaa. Mitä nyt? Minä treenaan täällä uutta viisuani. Anna minä harjoittelen rauhassa senkin hourupäinen tiernapoika. Kuule nimittele. Nyt tulee sinun minua kumartamaan. Anna, mä nauran. Mä nauran. Voisimmeko me nyt kenties astua matalaan majaasi? Juu, sisään vaan. Mau. Sinä teet
minusta laulun? No tottahan toki minä aina sinusta yhden laulun rustaan. Haluaisin vaihtaa kanssasi pari kahdenkeskistä sanaa, jos vain on mahdollista. Iso, voisitko mennä vähäksi aikaa ulos? Ulos! Nyt puhuveli. Rölli, minähän olen sinun paras ystäväsi, enkö olekin? Kyllä. Voisimmeko me ajatella niin, että sinä antaisit tuon valtikan minulle ja me yhdessä päättäisimme siitä asiasta, että minä ottaisin tästä edes vastuun heimostamme, kuten alun perin oli tarkoituskin. Ajattelen nyt, mitä esimerkiksi kyllä vanhin sanoi. Hän sanoi, että valitkaa viisaasti. Ja sitten tuo isopäinen sivistymätön moukka riisti väkivallan minulta selvän vaalivoiton. Tuo on kyllä totta. Mutta koska sinä teet minusta sen laulun? Kuules nyt! Minä teen sinusta vaikka operetin ja liberon ja vaikka retretin ja poppurin, jos vain annat minulle tuon valtikan, koska minä olen ainoa, joka on kultivoitunut ja sofistikoitunut ja jolla on herkkä sielu. Ja anna se valtikka minulle, se kuuluu minulle. Minä olen Rölliheimon kuningas, olen järkevä. Nyt anna minulle se tänne se. Kiitoksia vieraanvaraisuudesta. Ystävä, sinäkin vain haluat minun valtikkani. Minun valtikkani! Kiitoksia kyydistä. Jos näette Milli Menninkäistä, niin voisitteko ystävällisesti kertoa terveisiä? Ja hyvää päivän jatkoa. Kautta korvakarvojeni. Kyllä johtajan asemassa on yksinäistä. Missä himpurassa se Menninkäinenkin on? Menninkäiset varkaissa! Minun kasvimääni on ryövätty! Missä on neuvonantajani? Aina nämä juntit täällä. Itse koskaan pysty mitenkään olemaan kalliita. Neuvonantaja tänne! Kuulin, että kutsuitte. Menninkäiset ovat käyneet minun porkkanamaallani. No aivan, niistä on aina vain harmia. Nyt täytyy toimia. No, eikä nyt sentään. No, onkohan tuo nyt vähän liian kauhea ja... Jos me viimeinkin voitaisiin hieman pelotella niitä. Vai mitä? Tuo oli hyvin sanottu. Irvistelemme ja pelostelemme menninkäiset pois koko metsästä. Niin kauas kuin... Niin kauas kuin pippurikasva!
Kuuntele, sotarumpuja. Ne ovat röllejä. Minä tunnen röllien uuden johtajan. Kyllä me selviämme. Ei röllien kanssa neuvotella. Tähdet ja meidän ovat merkit, tulen sekä jään. Emme tule tänne häviämään. Ei veljet, emme tule häviämään. Mä vanan aamukseni paljon ja kymmeniä. Vauhtia! Kuka siellä hymyilee ja sauhua? Hap! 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 Rälli! Hap! Hap! Rälli suuri! Hap! Taas! Milli menninkäinen pensas. Etkö sinä käsitä, että nyt on vähän väärä hetki näyttäytyä sinun seurassa? Nyt on kuule menty vähän liian pitkälle. Miten niin? Vaakamestari varoitti minua juuri tällaisesta. Vaakamestarin vaaka on alkanut kallistumaan. Kaikkihan sitä nykyään kallistuu. Kaikki kallistuu, kaikki kengän kannat kallistuu. Minä pelkään, että kohta me olemme kaikki suuressa vaarassa. Ja häpsis. Ynnä löyhyn. Vaakamestari sanoi minulle, että jos paha pääsee vallalle, niin ikuinen pimeys laskeutuu metsän ylle. Kyllä se vaakamestari nyt on niin tietäväinen ja fiksu. Ja ihan. Nyt on leisi kaukana! Katsokaa! Ei hätäillä, rakkaat menninkäiset. Nyt täytyy toimia rauhallisesti. Röllisurjakkeet, karvanamakakkiaiset. Nyt näytämme menninkäisille, mistä kana pissii. Uljaat röllijoukot. Hetken kuluttua minä ammun ilmaan palomerkin. Sitten hyökkäämme ja hätyttelemme menninkäiset pois tolalta. Me huudamme ja menkkaloimme ja irvistelemme pelottavasti. Eikä sitä jo lähdetä hyökkäämään tuonne teltoille, hä? Hyvä, iso. Mahtava. Ei sitä nyt sentään älyttömyyksiin tarvitse mennä. Tuon trakkineen kanssa sitä olla varovainen. Joku voi vielä loukkaantua. No eiköhän sitä vihdoinkin hyökätä. Tuohon suuntaan silloin se putoaa mereen ja sammuu. Joo, sammuu. Hep! Ai! Hupsis! Hyökälkäisten Voi pitää! kamala paikka. Uusi kota, hieno teltta ja kaikki tulessa. Paikkaa! Paikkaa! Minkä? Hyökkäys keskeytetään! Au! Villi, minä tulen auttamaan!
imelee. Mahtavaa. Onko sinulla ikävä ystäväsi? Ihan pikkusen ikävä, ei kovin paljon. Ei kovin paljon. Mitä sinä oikein eniten haluat? Rölli. Tuleeko Millistäkin nyt tuollainen talitintti tai västäräkki? Meneekö tämäkin nyt lintuhommiksi? Onko Milli nyt kuollut? Minä haluaisin hänet menninkäisenä. Menninkäisenä? Eivätkö röllit juuri ole tahtoneet, että kaikki menninkäiset ja metsän elävät on karkoitettava niin kauas kuin... Niin kauas kuin pippuri kasvaa. Aivan niin. Eivätkö kaikki olevaiset ole samanarvoisia, yhtä arvokkaita ja yhtä tärkeitä? Huomaatko? Rölli suuri. Pimeys on laskeutunut. Jos auringon valo katoaa, kaikki elävä metsässä tuhoutuu. Mitä minun pitäisi tehdä, että saisin kaiken ennalleen ja Millin takaisin? Kyllä sinä sen tiedät. Hyvää päivää tai yötä tai mitä nyt onkin. Eihän minua tarvitse tervehtiä. Sinäkin siinä, korppikotka. Ilkut ja kakit päälläni, vaikka on muuten kerratöinen olo.
ei kovin paljon. Mitä sinä oikein eniten haluat? Kyllä sinä sen tiedät. Eivätkö kaikki olennot ole samanarvoisia? Etkö sinä muista minua? Minä ajattelin, että ehkäpä me voisimme olla ystäviä. Hyvä, että olet siinä menninkäisenä, etkä mikään hömötiainen. Pelkäsin, että olisit muuttunut linnuksi. Että olisit muka kuollut. Katsopas. Heräisit nyt. Heräisit nyt. Anteeksi, Milli. Minulla on sinua ikävä. Olisin halunnut olla sinun ystäväsi. Neito käy läpi metsän, sydän hakkaa rinnassaan.
Kaulassaan kaunis koru, sen lahjaksi sai. Poika levoton odottaa, korun puolikas kaulassaan. Ja polkua pitkin käy tyttö, jälleen kohdataan. Juhlat alkakoon, alla Kuutamon. Juhlat alkakoon, kaikuumaa. Tanssisalinamme soi tähtien vyö. Juhlat alkakoon, kirkas yö. Hei, lapset, päästäkää minut alas. Minä olen jo ihan kiltti. Hei, kuuletteko te? Päästäkää minut alas. Minä voin olla mukana, hei. La la